Me usein mietitään, että miten me tehtäisiin ruokia, jotka olisivat sekä herkullisia että terveellisiä yhtä aikaa. Munakas on siihen aivan fantastinen mahdollisuus. Me voidaan munakkaaseen siirtää suuri määrä terveysmausteita ja vihanneksia ja sitä kautta kuitua ja myöskin antioksidanttia saada siitä oikein tällä tavalla hyvin palveleva ruoka. Ja nyt mä näytän teille, miten tämä käytännössä tapahtuu. Okay. Meillä on tässä kuuma pannu, jonka pohjalla on hieman vettä. Ja me pannaan sinne nämä sipulit. Ja me pannaan sinne tavallisia metsäsieniä. Ja me pannaan sinne, että ne uivat semmoisessa noin sentin paksuisessa vedessä siellä. Sitten me pannaan nämä sienet ja sipulit tänne pikkusen lämpimään, että ne pehmiää tässä levyllä. Ja sitä odotellessa me voidaan sitten sekoittaa tämä muna-aines tässä valmiiksi. Mulla on 5 munaa nyt tänne kuorittu. Ja sitten minä laitan tänne joukkoon tomaattia. Sitten mä panen kotimaisten yrttien sekoitusta. Tässä on 8 eri yrttiä, just näitä luonnon yrttejä, jotka on itse kerätty, kuivattu ja jauhettu. Ja sitten me lisätään tänne kaikkia näitä mausteita jonkun verran. Me otetaan siis ensin tänne kurkumaa, inkivääriä, sitten sitruunapippuria, aika vähän, paprikaa. Rosmariinia, mustapippuria, joka tehostaa kurkuman vaikutusta, valkopippuria, sitä pitää panna varovasti, kämmenen kautta, ettei vaan mene liikaa, oreganoa. Ja kurkumaa olikin jo sitten. Ja sitten me pannaan tänne myöskin oliiviöljyä. Halutaan sinne hyviä rasvoja lisää. Ja sitten me vatkataan tämä tietysti sekaisin. Sitten me sekoitetaan nämä kaikki tänne. Minä panen maun ja myöskin rasvojen rikastamiseksi minä panen sinne pikkusen voita. Ja sitten minä kaadan koko tämän sisällön tänne näin. Ja sekoitan tällä vispilällä tämän näiden sienien ja munakkaiden joukkoon. Pannaan kannen alle, se ihan vaan muutamaksi minuutiksi, että se saa siihen sen lämmön, että se lähtee hyytymään. Nyt me pienennetään tämä, ihan noin 1-2 minuutin päästä me pienennetään tämän levyn teho tuonne hyvin miedolle. Se oli 7, siis 10/7, nyt se on 3/10. Ja annetaan sen olla siinä ehkä noin 5 minuuttia, että se vähän hautuu tällä miedommalla lämmöllä. Me annetaan olla tämän tehon, suuremman tehon vaan ihan 1-2 minuuttia ja tämän pienemmän tehon kolmosen ehkä 3-4 minuuttia. Ja sitten me pannaan tämä kokonaan pois päältä. Katsotaan, että se on tämmöinen tasainen tältä, että se on niin kuin tavallaan tekeytynyt jo. Kaikki tehot pois ja sitten pannaan se hautumaan, että siellä kaikkien näiden yrtti- ja vihannesten tehoaineet, antioksidantit muuten niin kuin leviää nyt tässä vaiheessa sitten koko ruokaan. Thank you.
Kiitos. Riittää. Kiitos. Ehdotan pientä mallia. Veli Antti, lämpimästi tervetuloa Sahalaan, Sahalan kartanoon, tähän meidän pieneen projektiin. Kiitos. On ilo tavata teitä taas pitkästä aikaa. Ja me kilistetään. Skål! No niin, sitten maistetaan meidän terveysmunakasta. Kiitos. Bon appétit. Mm-hmm. Tavoite nyt tämä on erittäin maukasta. Ja toinen tavoite, joka on varmasti jo toteutunut, että tämä on erittäin terveellistä. Terveellisyyttä en epäile. Ja tämä on hyvän makuinen myöskin. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sitten kun varsinkin me yhdistetään tämä syöminen runsaaseen määrään salaattia, joka tuo sen tarpeellisen raakaravinnon siihen mukaan. How often is Vesi cooking at home? Couple of times a week. Usually. So you are sharing business at home also? Yes, and I mean the smoothie in the morning. He is doing always the smoothie and then he makes dinner sometimes also. You that's make great. Dinner more often. Yes, that's true. But you make your lovely this monakas. How did you find each other? That was in an exhibition in Sweden, in the physiotherapy expo. Mm-hmm. Love in the first sight. No, but no. It was a little bit interest. Mm-hmm. They had so much energy, and that was the first time I met one having more than me. All right. Yes, so I'm helping in the farm here, but not doing actually the farm work, but then taking care of all the garden. There is a lot of garden here in Sahala. And then we are working together with the Salli business we have been doing now since 2006. And there I'm the vice CEO, and there's a lot of things going on and new developments all the time. Yeah. And then I have now studied to be complementary hormone therapist, so I will put more of my time in that health consultation for especially women, but also men, to get more balanced in the life and be well. Henkinen valmennus on muutakin kuin vain tietoa ja oppimista. On joogaa ja mentorointia, mietiskelyä, mentaalisia harjoituksia. Mitä mieltä sä olet tämmöisessä aivovalppauden lisääjänä? Tämä mitä kysyt on mulle hyvin tärkeä asia ja helposti kiireessä unohtaa, mutta tarvii hiljaista aikaa, mietiskelyaikaa, meditaatiota. Mulle semmoisen yksinkertaisen ulkotyön tekeminen, jossa ei tarvitse paljon käyttää aivoja, mutta jossa voi sitten antaa asioiden rauhassa jäsentyä, on tärkeää olla hiljaa ulkona, auringonotosta rakastan, kuunnella musiikkia, joskus rauhallista musiikkia, olla saunassa, se on mulle semmoinen varsinainen niin kuin tämmöisen henkisen ja hengellisen meditaation paikka, olla nimenomaan yksin saunassa. Ja sitten on nukkumaan menemisen sekä sänkyyn menemisen jälkeen semmoinen mietiskely, hengellisen orientaatumisen hetki ja sitten myöskin joskus, tai aika useinkin myöskin sängystä noustessa. Et kyllä mä yritän näitä niin kuin löytää. What about your interest in yoga? Yes, I do some yoga and I like to do it in the way of stretching or relaxation. And then I'm doing also meditation. I love to walk in the forest. It's give you so much energy and it's calm and you just listen to the beautiful voice of nature. And then sauna is very nice, and a very good hint I want to give to
all the people who are listening is to lay down on the floor with the feet up in the sofa, because that really takes you down, take all the stress away. It's very effective and so nice to do. In our first program, you gave some example of your dancing skills. Where did you learn to dance like that? Ah, it started when I was 4 years old already, the interest of dancing. And I have been competing in Boogie Woogie, been in the Norwegian national team. And then I have been also a teacher in different swing music dancing, you could say, different swing dancing. And the hobby is still going on. Yes, and that is a very nice relaxation hobby as well. It gives you joy, and you are together with, you make this dancing together with somebody, and you are creating it. So it's super duper good for your brain as well. Did you learn, teach Vesi to dance also? Yes, that swing was dances. Swing dancing. Mm. I have been teaching. It must have been. Yeah, she brought me to that. It's a great joy for me too when there is nice music and nice company. Lovely to do swing dancing, and we also have this acrobatic program together.